Siis täällä on Scout ja Spy pelaa. Tänään pelataan peideitä. Me ollaan niin jonnein. Olla hiljaa. No sori miten. So, if the cooks are dead, then we need to do the cooking ourselves. Anyway. Joo. Nyt pelataan missioni. Sitten tänään tulee TFF ja Lilla. Niin jos tulee. Jos ollaan jaksetaan. Tosiaan kerropa itsestäsi. Olen 13-vuotias. Asun Turussa Leon kanssa. Joo. Nimeni on Otto. Anyway, no jos kerroit tästä. Nimeni on Leo, minä olen 13-vuotias, olen samalla luokalla. Kannassa. Onks Leo kannas kiinni? Missä lagaa? Ei voi sulla lagaa. Gay bar. You are a gay bar. Mä menen sinne tikku alla. Mennään! Ui, auta! Äiti täällä ammuttaa! Vedänpäs tämän ylös. Laita tänne 2 HP-päkkiä, mäppiä. Minä lataan. No lataa pystyy. Täällä on niin. Älä mene sinne ulos. Oma poika. Nyt jos tulee niin. Mä löin sitä 3. Katso mitä tonne granadi. Valot meni rikki. Mua pelottaa. China! Ei taas kiinni. Poika 200. Moro! Ja älä huoli vittua. Thanks niin. Täällä on pelottava. Oi mä etin granaatti tänne huoneeseen. Ei voi. Varo Leo. Siellä ammutaan. Tapoit. Häh? Ota HP:ta. Semmonenkin on keksitty. No, on. En mä en ota HP:ta. China! Onko täällä Batman? Häh? Miksi tuus Kiinasta? Koska mä haluun. On se kielletty? Kiinassa on kaikki vielä. Oh! Naappi. Kiitsi, sä laitat mut maahan. Sori. Naatti! Naatti! Voi vittu. Ei täällä ole sitä. On täällä, älä mene. Täällä ei ketään, täällä on jotain, älä tulla. Mä muistin, mä oon ottanut missä. Ja nyt mä en ottaa sitä sniperiä, tietty. Vei.
Se on Miska! Mulla mukana on se. Tuu tää talo takana. Ninja! En mä tuu nyt suoraan, mä huudan noit botteja. En mä tuu. Noin. Täällä on Miska. Oot puoliksi. Mä vai? Puoliksi mistä? Älä musta, anna mä. Heitä granadi! Bulldozer! Lähetään Leo karkuun! Hone! Mä en tuu jäämään tänne enää. Tää saat jäädä leikkiin kavereitten kanssa, mut mä en. Mä ottaa aseet ja lähden vittu. Sä voit jäädä tänne leikkiin Twitterissä. Se ei oo hauska leikki sen kanssa. Eiköhän tää video ois tässä. Joo, We're ei short kuule, on tehdään product, tää so for now I escape think we're best off keeping Ai Mä niin. teen tästä 3 osaa tässä, koska tää on 3-päiväinen. Joo. Se ois seuraava osa. Ei vielä, koska me yritän tää escapea. Okei, jos yritetään tehdä tää nopee. Noin paina ready. Jää videoaika. Joo. Noniin, okei. No, shit! Very Half hard. a WP hanging out our fucking tailpipe. Alo, Leo. Juu! Nice. Ei voi. Mä juoksen pois, moro. Okei, juokse sinne tänne. Täällä on mustalainen. Seuraa mua, onks se rasisti? En. Tummaihonen. Niin. Mummo ja pappojen muuta. Eiku. Mä tänne yläkertaan. Siellä ennen kaikki kääntyy. Käyn hakee laatikon. Hei, me unohdettiin sieltä autosta ottaa ne säkit. Ei meillä ollut. Okei, en mä tätä halua kuvaa tätä. Tää on escape. Eli Se olisi seuraava osa, joo.